tervetuloa katsomaan mun videota ja tänään pelataan Minecraft-servien rakentelua. Ja niin kuin olette huomannut mun viime servien rakenteluvideoista, niin Nether-päivitys tuli. Niin kuin tiedättekin. Niin mä ajattelin, että jos me tehdään jotain siihen Nether-päivitykseen liittyvää. Tai jotain tehdään Netherissä tai jotain. Voidaan tehdä piglineille sellainen oma jutska. Eli mennään serverille. Nyt kyllä lagaa aika paljon, vaikka on kyllä aika vähän noita telkkarissa. Ai niin on! Tää mun hotelli. Mä pitäisi ottaa näitä sielunuotioita, muuten se laittaa niitä tänne. Niin ja tonne pääsee. Vaan ne, jotka on viptaina, jotka osaa lentää täällä, niin tänne pääsee vain ne. No niin. Mutta oli se Herobrine. Tuolla on vieläkin tätä laavaa, joka on monettu. Okei, no toi saa olla hyvä. Te ootte unsuvannut mut, enkä mä halua niin kun järjestää tätä sellain. Joten nyt tilatkaa minut niin, että mä voi pysyä, että mä en hieno tilaa ja lukuja. Täällä on vähän laavaa. Tuossa on se, minkä mä viimeksi rakensin sen majakan. Missäs täällä on ovi? Ovi! Miks mä tein nyt tänne ovea? Okei, no sinne ei pääs sit sisään. Siinä on hieno majakka, jonne ei pääs sisään edes. Sateenkaari! Onkohan tuo enempää ilotulituksia? Ai niin, mä unohdin mitä mun piti edes sanoa. Niin. Eli, tänään on tullut 200 videota täyteen. No, tuli jo aikoja sitten, mutta 200. No, mennäänpäs tänne kuntosalille. Kiivetään niin ylös kuin pystytään ja rakennetaan tänne joku siis mun videon määrä, koska se voisi olla ihan kiva täällä sitten ihan sitä hetkeä, kun minä saan 200 tilaajaa ja mitäs tuolla on laavaa. Mä kan katsoa tämän laavajutun kohta.
God, tää näyttää niin hienolta. No niin, ja miksi minä olen kyykössä? Mä käyn katsomassa, mitä tuo laava meinaa hetkona. Näyttää vähän muumilta. Täällä on kanoja. What the? Onko se joku parkour-juttu? Vai dropperi? Se ollaan... Pääsin dropperin läpi. Sopeaa. Tuolla on jotain laavaa. Tätä paikka on ehkä vähän laavoitettu. Kun en tää metsä syttyy palamaan, se laava lähtee tänne. Ja nämä marjat syttyy palamaan. Ja sitten myötä, jos ne menee tälle marjalle, se laava ehkä tulee tänne. Oh, no. No. Okei, mut rakennetaan se 200 patsas, koska mulla ei oo kauheasti aikaa nyt kuvata. Koska tänään tulee naksuu miniklippi. Mun pitää vielä keksiä siihen aihe. Jota minä en ole varmaan keksinyt, mutta se voisi olla joku pieni jutska. Ja mä kadotin sen mun intron, joten tulee uusi introkin siihen. Pitää niin paljon. Tänään tulee ehkä joku superkättelysvideokin. Kertokaa, haluatteko te jotain striimiä tai jotain. Koska mä voisin yrittää jotenkin ehkä tehdä. En tiedä miten. Mä haluan nyt toi polttaa tän sienen. Polta sieni. Polta sieni. No, nyt sen pitäisi polttaa tää sieni. Nice. Mut nyt tehdään se videoluku jonnekin. Tänne vuorelle vaikka. Ja tehdään vaikka näistä sienivaloista. Apua, mä en tiedä miten kakkonen tehdään. Tää tulee olemaan ongelma sit kun mä saan 20 tilaa ja... No siinä on nyt kakkonen. Ihan sama, mä en osaa tehdä kakkosta. Joten me ei tehäkään sitä. Täällä on... Tämä kylä, joka on mennyt vähän poroksi, voitais vähän lisää räjäätellä sitä sellainen. Näitä majakka-aineksia mä en enää tarvitse. TNT. Ja tulukset. Tadaa, muistatte varmaan miten eka CV-rakentelua jakso alkoi. Mä sytyttelin tätä tuleen. Nyt on aika tehdä se mikä oli jäänyt kesken.
Oi, ei noin sudet tappo ton ketun. Eläinväkivaltaa. Oh my god. No niin. Räjäyttäkää tää kylää. Ja sitten tässä tulee jonnekin uutiset, mä räjätän täällä kyliä, mutta ihan sama. Tää kyllä, tänne pitäisi rakentaa jotain. Tää peli on tarkoitus on rakentaa, joten... Tää kyllä pitää tuhota. Ei nouse sängystä, niin mun palaupaikka asetettiin siihen. Mä pitää mennä nukkuun takaisin mun sänkyyn. No. Polta se talo, polta se Iron 3. Ei kettu! Kettu. Älä mennä liekkiä lähelle. No niin, nyt tonne voi jotenkin rakentaa vihdoin. No. Tää video oli tässä, mutta kun tykkäsitte, tilatkaa jos tykkäät tällaista sisällöstä, ja jos olette tilannut, niin painakaa sitä kelloa, niin saatte ilmoitukset kaikista videoista. Me nähdään ensi videossa, ja no, mä voin kiittää itseäni, ja nyt mä yritäisin tehdä vähän näitä videoita vihdoinkin, niin, mutta huomenna ei pitäisi tulla videoita, joten me nähdään seuraavassa videossa, moi moi!